ilmastotuhoa, kansanmurhaa, köyhyyttä ja kurjuutta. Tämä on se todellisuus, jonka meidän talousjärjestelmämme on luonut. Kapitalismi perustuu yksityiselle voiton tavoittelulle, jossa tehtaamme voivat täysin tuhota luonnon ja jokaisen ihmisen, jossa imperialististen ylikansallisten yritysten valtapyrkimykset ajavat maita sotiin ja tuhoon. Ja miksi? Ihan vain sen takia, että muutama kourallinen ihmisiä voi elää luksusta, jotta he voivat omistaa omaisuutta, joka tekee heistä jumalia. Heidän tahtonsa on meidän lakimme. Mutta miksi me ollaan suostuttu ylläpitämään tätä järjestelmää? Koska me, työntekijät, köyhät, suurin osa kansasta, me ollaan ne, joiden voimin tämä järjestelmä hengittää. Rikkailla on rahaa ja valtaa, jolla he voivat hallita meitä, mutta se on sosiaalinen sopimus, joka voidaan joukkovoimin koska tahansa rikkoa, ja niin on rikottukin. Lokakuun vallankumous pyyhkäisi vuonna 1917 tsaarin hirmuhallinnon pois maan päältä, ja korvasi sen jopa meidän nykyistä edustuksellisen demokratian rakenteita demokraattisemmalla järjestelmällä, joka kykeni turvaamaan ihmisten hyvinvoinnin, rakentamaan Neuvostoliitossa teollisuusjätin ja tasoittamaan maan varallisuuserot. Neuvostoliitto ei pelkästään demokratisoinut yhteiskuntaa, vaan tasoitti ihmisten vaikutusmahdollisuudet. Myöhemmin vallankumouksen myrsky jyristi myös Kiinaa vuonna 1927, Vietnamia 1945 ja Kuubaa 1953. Pysähdy hetkeksi miettimään, mitä tiedät näistä vallankumouksista? Mitä sinulle on niistä opetettu? Mitä ne pyrkivät saavuttamaan ja mitä ne saavuttivat lopulta? Länsimainen rasistinen ja imperialistinen ajattelu tuppaa asettamaan nämä maat, niiden kansat ja saavutukset pilkkaan ja häpeään. Länsimainen propaganda luo kuvaa siitä, että näiden maiden kansalaiset ovat kyvyttömiä ajatteluun, koska he eivät ole taistelleet vapaan ja demokraattisen maailman puolesta, toisin kuin me länsimaissa. Mutta mitä vapauksia sinulla täällä lännessä todella on? Onko sinulla vaikutusmahdollisuuksia tässä yhteiskunnassa? Työpaikalla olet pomosi diktatuurissa. Työpaikalla saattaa olla kokemus siitä, että voit vaikuttaa. Mutta kun todellista muutosta pyritään saavuttamaan, koetat saada ääntäsi esiin, äänesi tukahdutetaan byrokratiaan. Politiikka nimetään joksikin, mikä ei kuulu työpaikalle. Mutta mikä olisikaan poliittisempaa ja merkittävämpää kuin se, minkälaisissa oloissa me työskennellään jopa 40 tuntia viikossa. Vapaa-ajalla taas olet väsynyt räsynukke, joka ei pitkien työviikkojen ja selviytymisen rinnalla jaksa muuta kuin jahdata dopamiinin lähteitä kuluttamalla ja kuluttamalla. Kai sinä voit vaikuttaa, voit rapsuttaa vaaleissa numeron lappuun. Mutta onko se rituaali lopulta muuta kuin tämän järjestelmän ylläpitoa? Onko sinua koskaan aidosti kuunneltu, aidosti osallistettu päätöksentekoon? Jos valitset vain sortojärjestelmää ylläpitävien puolueiden väliltä, jotka eivät sinun osallistamisestasi piittaa lainkaan, niin onko se silloin vapautta? Nimittäin yksikään eduskunnassa istuva puolue ei puhukaan mistään muusta mahdollisesta todellisuudesta kuin tästä kapitalistisesta. Esimerkiksi vasemmistoliittokin pyrkii loppujen lopuksi vain inhimillisempään kapitalismiin. Uudistustyöhön, joka pyrkii hillitsemään järjestelmän oireita, mutta ei oikeasti kaatamaan sortojärjestelmää alas kokonaisuudessaan. Nämä kapitalismia ylläpitävät porvaripuolueet synnyttävät vihan ilmapiiriä eri väestönosia kohtaan. Ihan niin kuin meidän intressit olisivat muka ristiriitaisia. Todelliset ristiriidat kuitenkin löytyvät vain tehtaat ja yritykset omistavan porvariluokan ja työntekijöiden välillä. Porvarit haluavat maksaa mahdollisimman vähän palkkaa työntekijöilleen, työntekijät haluavat paremmat työolot ja paremmat palkat. Mutta ainut näistä luokista, joka oikeasti päivittäin operoi tuotantoamme ja tuottaa arvoa, ovat juuri työntekijät. Mutta meidän talousjärjestelmä voidaan suunnitella toisin. Me voitaisiin tasata tuloerot, avata työpaikat työntekijöiden hallitsemalle demokratialle, vähentää työaikaa 6 tuntiin päivässä niin, että myös elämiselle jäisi energiaa. Työntekijät todella kykenisivät itse hallinnoimaan tuotantovälineitämme. Me ei tarvita porvaristoa johtamaan meitä, koska heidän johtoinsa ei ole mitään muuta kuin meidän alistamista ja sortoa. Miksi työntekijän pitää köyhtyä, kun porvari passiivisilla pääomatuloillaan, eli pelkällä omistamisella, voi elää luksusta? Surullista tässä on se, että siihen todelliseen jumalalliseen asemaan ja luksukseen pääsee ikinä vain muutama henkilö. Muut ovat tämän järjestelmän häviäjiä ja riistokoneistoa ylläpitäviä palkkaorjia. Nimittäin tämä kapitalisten yhteiskunta ei ole mikään yhteinen laiva, sillä kourallinen henkilöitä ostaa täällä luksusjahteja, kun taas toisilla ei ole varaa edes soutuveneeseen. Ja sinä et tule koskaan olemaan yksi tämän järjestelmän voittajista.
Koska pelin nimi on tämä. Joko me poltamme maapallon ympäriltämme ylläpitäksemme järjestelmää, joka rikastuttaa muutamaa ja köyhyttää kaikki muut. Tai sitten me teemme vallankumouksellisen siirtymän talouspohjaan. Sosialismiin, jossa kaikki ovat työntekijöitä ja jokaisen elinkustannukset voidaan turvata. Tulevaisuus varmana häviäjänä vai tulevaisuus muiden kanssa tasavertaisessa asemassa, jossa kenenkään ei tarvitse pelätä köyhyyden kurjuutta? Sinä päätät. Kaikki muutos on koskaan saatu aikaiseksi vain vallankumouksellisella järjestäytymisellä, joten tule rakentamaan vaihtoehtoa sortojärjestelmälle ja uhkaa sen olemassaololle. Yhdessä me todella voimme katkaista tämän sosiaalisen sopimuksen ja muuttaa maailmaa. Mä oon Viivi kommunistinuorista. Tervetuloa järjestäytymään kapitalismia vastaan.